kanava on palasia arjestamme ja mä oon Riikka. Kiva, kun oot tullut kattoon tätä mun jaksoa 166, jota kuvaan kesäkuun ensimmäisenä päivänä. Edellisestä jaksosta on se pari viikkoa aikaa ja meille syntyikin 1,5 viikkoa sitten pieni poika, niin en sitten oo sen jälkeen alkanutkaan edes kuvaamaan heti. Mutta nyt tuli semmoinen sopiva sauma ja sitten on vähän noita valmiitakin töitä, niin ajattelin, että voisin kuvata teille. Mä oon siis Riikka ja mä opiskelen kätilöksi. Mä oon nyt 3 vuotta opiskellut ja vielä on 1,5 vuotta jäljellä. Ja nyt on tosiaan sitten 6 lapsen äiti. Vanahin lapsista pääsi tuossa eskarista kesälomalle ja nuori on nyt semmonen 1,5 viikon ikäinen. Näillä videoilla kerron yleensä mun neulejuttuja, mutta välillä kerron sitten virkkausjuttujakin. Ja tällä kertaa mulla on taas 1 lapaset ja sitten on noita keskossukkia. Ja näytän sitten vielä 1 keskeeräisenkin työn. Mukava kun oot tullut, toivottavasti viihdyt ja tervetuloa. Mulla on nyt taas valmiina lapaset. Eli mä teen sitä lapasluota 2020 haastetta. Eli periaatteessa joka kuukausi pitäisi tehdä 1 lapaset. Mutta mä oon nyt tehnyt mahdollisimman paljon näitä alkuvuodesta. Niin saa sitten lahjoitettua nämä syksyllä. Mä en muista nyt näihin silmukkamääriä. Mä tekin nämä silloin heti sen edellisen jakson jälkeen. Niin siitä on vähän aikaa. Mutta olisiko reilu 50 silmukkaa. Sitten joustimessa on oikein kierteen. Ja sitten nurin silmukka. Ja sitten on ihan tämmönen aukkopeukku. Ja sitten on leviä nauhakavennus. Ja tää eka lanka on pallasta. Sitten on nallea. Ja sitten on jotain norjalaista villaa. Tämä peukku ja tämä kärki. Ja näissä oli 3 mm puikot. Ja nämä painaa 59 grammaa. Ja nämä on mulle tämmöiset vähän reilun kokoiset. Nämä mun laskujen mukaan on nyt 9 lapaset siihen. Eli vielä pitäisi 3 tehdä. Mulla alkaa nuo vähän tämmöiset paksummat jämälangat nyt loppuun. Mutta enköhän mä joku keksi siltä vielä, että saisin 3 lapaset. Tämmöisiä mä yleensä neuro semmoset 2-3 päivää, että nää tulee kyllä nopeaa valmiiksi. Ja välillä on tehnyt erilaisia peukkuja, mutta nyt on sitten tehnyt taas näitä ihan näitä normi aukkopeukkuja. Nämä on valmistunut tosiaan silloin jo ennen vauvan syntymää. Ja sitten sairaalaan tietenkin otin vähän lankaa ja ajattelin, että siellä voisin tehdä näitä keskossukkia. Ja ensimmäisenä sain tehtyä tämmöset rekien langasta. Mä tekin pojalle semmoset sukat, että sitä langasta piti tulla niinku samanlaiset. Ja tämä keltainen oli siinä niinku se merkkilanka. Ja sitten siitä jäi sen verran jäljelle, että just sain tehtyä tämmöset pikkuset sukat. Näihin on lankaa mennyt 9 grammaa. Ja näissä on siis 2 oikein 2 nurin joustinta. Ja sitten on tiimalasi kantapää. Ja sitten on kavennettu niinku 4 kohdassa tuo kärki. Eka joka toinen keikka ja sitten joka keikka. 2,25 mm puikot oli näissä ja nämähän valmistuu ihan muutamassa tunnissa. Näitä tekin siellä sairaalassa ja sitten tekin parit muutkin. Toisia näistä vähän sitten jatkoi vielä kotona. Lanka on tämmönen Knitpix ja tää on siis tämmöistä fingeringin vahvusta lankaa. 75 on villa ja 25 on vahviketta. Ja tästäkin mä oon tehnyt pojille aikaisemmin sukkia ja tätä oli jäänyt sitten tälle, että mä sain siitä 2 sukat. Ja nämä painaa yhteensä 19 grammaa. Ja yritin saada silleen vaan, että on vähän samaa väriä aina pari. Ihan samalla lailla on tehty kuin nuo äskeiset, eli joustinta, tiimalasi kantapäin ja sitten tuolla on nuo kärkikavennukset. Näissä on 20 kiekkaa aina tuota joustinta. Ja 20 kiekkaa tuota kärkeä. Ja muistaakseni näissä on se 32 limukkaa. Nämä tulee niin nopeasti, että ihan varmasti saan tänä vuonna sitten tehtyä näistä sen sukkalaatikon. Mä viime vuonna neuloin näitä keskossukkia 6, mutta sitten se vähän unohtui ja jäi. Ja sitten nyt on ajateltu, että teen taas ne 6, niin mulla on sitten 12 paria lahjoitettavana.
olisiko nyt jo 10 tai 11 paria, että ihan kohta on se sukkalaatikko valmis. Ja sitten on tuo lapasluotakin valmis. Mutta tämmöisiä pieniä projekteja on nyt tehnyt. Ja sitten mulla on vielä yksi keskeeräinen työ tässä. Eli mä omistan tosiaan sen Lainen sukkakirjan. Eli tämä 52 kertaa villasukakirja. Ja täällä on tosi ihania malleja. Ja mä oon ajatellut, että mä aina niitä neuloskelen kun ehin. On olemassa niin paljon ihania sukkamalleja, että on vaikea aina valita. Mutta tuosta kirjasta on ajatellut tehdä uusimmat. Ja nyt mulla on kesken tämmöisestä Allegrian langasta. Tässä on 75 merinoa ja 25 vahviketta. Ja saasakrammassa on tuo 405 metriä. Ja mä oon tän voittanut arvonnasta. Ja mä oon tehnyt tästä yhdet sukat aikaisemmin. Ja nyt oon sitten tekemässä toisia. Ja malliksi tuosta kirjasta valikoituu tämä Minna Sorvalan Linea-sukat. Ja siinä on kaksi kokoa, niin mä oon nyt tekemässä tätä pienempää. Ja näähän aloitetaan kärjestä nämä sukat. Ja mä teen näitä kaksi yhtä aikaa. Ja luuppaan näillä pitkillä pyöräpuikoilla. Mulla on tässä 2,25 mm puikot. Ja mä oon nyt tehnyt yhden kerran tuon mallikerran. Tää lanka on aika tämmöstä värikästä. Mutta mun mielestä tosi hyvin tässä näkyy sitten tää kuvio. Alussa vähän emmi, että näkyykö se, mutta mun mielestä tää näkyy tosi hyvin ja tää passaa tähän malliin kyllä. Tää on siis pienempi koko siitä ohjeesta ja näistä tulee sitten mulle sukat, niin nää on kyllä sopivat. Tuo kaavio on semmonen, että mun pitää sitä vielä aina välillä kattua, että en ihan muista sitä ulkoa, mutta siinä on semmonen tietty helppo periaate, niin kyllä se oppii ulkoa. Yhden kerran on nyt tehnyt sen mallikerran. Ja nämä on ollut kyllä tosi kivat. Välillä teki vaan noita helpompia projekteja ja olen sitten tämän antanut odotella tuossa. Sitten mä viime jaksossa sanoin siitä Topista ja näyttelinkin sitä, että kun mä en oikein tiennyt, mitä mä tekisin sen kanssa, kun mulla loppui se lanka, että laitanko eri väriä vai mitä. Mutta sitten yksi ihana kattoja otti yhteyttä ja lähetti mulle yhden kerran sitä lankaa, niin mä pääsin jatkamaan sitä. Mä siis teen siitä nyt sitten semmoisen pitemmän topin, että en semmoista ihan lyhyttä. Mutta mä siitä kerron sitten seuraavassa jaksossa enemmän. Mulla on päällä tässä tää mun Soldo Nakrop. Mä linkkaan tämän projektin tuohon alle. Niin kuin linkkaan nämä kaikki muutkin asiat, niin pääsette sitten katsoa sieltä, että miten on mennyt lanka ja muuta. Tää on tämä puuvillaversio. Tää vähän nousee täältä ylöspäin, ketä on niin jäykkä tää puuvillalanka, mutta tää on kyllä kivaa silti. Mutta eipä mulla tällä kertaa ole muuta. Tosi mukava, kun sä kattoit tän. Ja toivottavasti tuut kattoo sitten seuraavallakin kerralla. Oikein ihanaa kesäkuuta ja kiitos teille kaikille. Moikka!